Nyt on jännittävä paketti. Oi että. Tuli suoraan töistä, kävin hakemassa postista tämän paketin minipopsen toissilta. Mä oon venannut näitä poppeja. Kädet on vieläkin vähän jäässä, tuolla ulkona on niin kylmä, mutta mun on pakko päästä heti avaa tää paketti. Mä oon niin innolla odotan, että mitä täällä on. Tämä suunnilleen tiiän, mutta tossa on yksi poppi, mistä mä en ole ihan varma. Ja kuulemma tänne heitettiin vähän jotain ekstraa. Mutta mä haluan heti avata tämän paketin, katsotaan mitä täällä on. Mä oon niin innoissani. Kunhan mä löydän mun veitsi. Mihinköhän mä sen jätin? Vai että? Popit on kyllä joku aika sitten jo julkaistu ja tullutkin. En tiedä, osalla teistäkin, jos keräilette funkoja, niin saattaa olla jo. Ja näähän julkistettiin jo viime vuoden loppupuolella. Katsotaas mitä täällä on. Oi että. Jaha. Kyllä, Wanda-popit, Wanda-Vision-popit vihdoin. Täällä pitäisi olla koko setti, mitä on tähän mennessä tullut. Paitsi, että tuolla on joko Chase, tai sitten siellä ei ole Chase. Se on periaatteessa yksi sama poppi. Katsotaan, saanko Chase-version. Ja mikähän se ylläri oli täällä, tai joku lisäjuttu. Ei ainakaan tästä päältä näy. Mä en edes tiedä, onko se poppi vai jotain muuta. Niille oli kuulemma tullut 12... poppii sitä, missä on se Chase, ja niillä oli kaksi Chasea. Ja mulle sanottiin, että se arvotaan. Katsotaan, miten on käynyt. Mä niin toivoisin, että täällä olisi se Chase, mutta sit mun kyllä pitää heti laittaa viestiä, että tilaan sen normiversionkin, että mä saan koko setin täyteen. Mut katsotaan, lähdetään kaivaa, mitä kaikkea täältä löytyy. Mä voisin itse asiassa laittaa tän tohon sivulle, niin ehkä vähän helpompi. Ensimmäinen. Ai että kun on niin hyvin pakattu nää. Hyvä minipopsi toi. Tai oikeastaan Andrehan nää on vissiin pakannut. Kiitokset hänelle. Siinä ois Wanda Halloween asussa. Ihan törkeen siisti. Sivummalle. Hoho, kun on hieno. Ootteko kattonut tätä sarjaa jo? Itse on kattonut nyt kaikki jaksot heti kun ne tulee, niin pakko nähdä ne. Tosi hyvä sarja omasta mielestä. Mitä te tykkäätte? Seuraavana olisi toinen Wanda. Mikähän se ylläri? Ei kyllä mitään käsitystä. Wanda 70s. Voisinkin näyttää nyt tästä boksista näkyy toi. Koko setti on tossa ja tosta Vision 50s popista voi saada sen Chase-version, joka on sillä niinku Visionin naamalla. Tai niinku, no sillä toisella naamalla, ei tällä ihmisnaamalla. Ja mä näen, että tuolla on tommonen sorterboksi, eli on tehty vähän tolle vielä jännitystä lisätä. Vielä jännitystä lisätäkseen. En mä osaa puhua. No kuitenkin, mä en edes vieläkään näe, että onko tuolla se Chase vai ei. Tässä näköjään tämmönen, mistä mä en yhtään tykkää joissain popeissa, että laitetaan tällainen vähän niinku kuminauha juttu, mutta tää on niinku tällaista muovia vaan. Ja näitä on todella ärsyttävää yrittää irrottaa täältä. Tai oikeastaan vielä vaikeampaa sun laittaa takaisin tuohon. Ai et.
Tähän tuli tota noin, niin itse asiassa tohon edelliseenkin tuli mukana tämmönen jalusta. Pysyy paremmin pystyssä. Mä en jaksa noita kaivaa tuolta ulos. Sitten meillä olisi täällä. Vision Halloweeni. Ai että. Tää onkin hyvä nyt kun saa nää niinku, vaikka Halloweeni nyt on jo aikaa. Mut on valmiiksi sit vähän Halloween poppeja, mitä kuvailla tonne mun Instagramiin. Käykää seuraamassa. Jahas, tällä on joku tämmönen suojahommeli, tämmönen muovipussu tossa käden päällä. On muuten hieno. Siinä on kyllä hieno pari. Ai että. Ja on muuten kivat värit tossa popissa. Sitten täältä löytyisi WandaVision 50s, joka on ilmeisesti lähtenyt vähän liikuskelemaan tuolla boksin sisällä. Se ei haittaa mitään. Laitetaan se takas paikoilleen, kun mä saan sitä auki. Visionissa ei muuten tullut semmoista jalusta, mutta täällä on kyllä aika isot nämä jalat, että tää varmaan pysyy ihan nätisti. Tai sitten ei. Kyllä olisi toikin tarvinnut jalusta. No. Siinä olisi WandaVision 50s. Tommonen... mikähän tää on? Onko tää semmonen hummeri? Semmonen rapu, mitä syödään. En oo ikinä syönyt, en tiedä. Tossa kädessä, tai näyttäisi, että se vähän niinku leijuttaa sitä tolleen. Sitten... Ennen kuin mennään tuohon Chaseen, niin täällä on yksi bonus poppi, minkä mä tilasin tuohon noin, mikä ei ole tästä sarjasta ollenkaan, mutta se on yhdestä toisesta sarjasta, mistä mulla puuttuu tämä. Adam Warlock. Tää on kyllä kans tyylikäs. Tätä ei ole tainnut vielä ikinä tulla edes Suomeen myyntiin. Mä en tiedä, onko tätä edes Minipopsen toisin sivuillakaan myynnissä. Ne tilas mulle tällaisen, sattu löytymään. Oi että. Infinity Gauntletti siellä kädessä. Nyt on hieno. Uhu. Nyt on kyllä niin tyylikkäitä poppeja koko boksi täynnä. Mut sitten mennäänkin tähän Chaseen. Tää on siis tällaisessa sorterboksissa. Tässä lukee ATV Nora Norway, mutta se ei ainakaan pitäisi olla se. Saanko Chaseen? Vähän kyllä jännittää. Katsotaan. Toi on yläosa tai takaosa, niin otetaan se ensin ulos tuolta. Mä en muista, miten tässä boksissa menee, että vaikka on Chase, niin onko siinä se normipopin kuva? Vai onko se kuvakin erilainen? Ei, tähän tälle. Vedetään tästä vaan suoraan Chase-tarra esiin. Saadaanko Chase? Me saatiin Chase! Yes! Oi että! Mä sain Chasein! Vision 50s Chase-versio. Mitä ihmettä, miten voi käydä tällainen tuuri?
Ja tosiaan niinku näytin, niin tossa on toi normiversio. Kiitos! Ai että! Tässä on vielä tällainen hieno niinku metallic väritys. Ai että, tää on hieno. Nyt täytyy tosiaan vaan pistää viestiä, että mä ostan sen ihan normiversionkin, niin saatan loppusetin täyteen. Oi oi oi. Ai niin joo, täällä oli se joku. Yllätys. Wow. Kiitos Minipopsen toisille ja Andreille, joka on pakannut tämän mun laatikon. Kiitos. Nää on siis ihan yllärinä lisätty tänne. Mä en oo ostanut näitä, mä oon saanut nää. Wow. Mä en oikein tiedä mitä sanoa. Nää on aika... Tänne oli siis laitettu lisänä, yllärinä tähän mun poppipakettiin 3 kappaletta Vivid Voltagen boostereita. Mitä sanotte? Avataanko saman tien kaikki? Avataan. Avataan heti. Katsotaan, mitä kortteja Minipopsen tois tarjoaa meille. Jos täältä tulee vielä jotain hullua, joku Rainbow Rare Pikachu, niin... Wow. Siitä koodia. Neljä takaa. Lähdetään katsomaan mitä tulee. Huhhuh. Metallienergia. Devot. Ferrothorn. Karalis. Tailovi. Sandile. Oshawott. Pineco. Clefairy. Janmega Reverse. Mulla ei oo nyt edes korttisuojia tässä missään lähistöllä, jos täältä jotain hyvää tuleekin. Viimeinen kortti ekasta paketista on... Duraludon Holo! Eiks me viime avauksessa saatu Duraludon Holo justiinsa? Ei haittaa. 2 pakettia jos lisää vielä. Laitetaan Holo tuohon. Noita vähän sivummalle. Huu, avataan tämä, jonka nimeä en muista. Yllätys. Mä en muista minkään näiden nimiä ikinä. Nyt tulee vähän pidempi video, mutta ihan sama. Avataan saman tien kortit. Siitä koodia taas. 4 kappaletta takaa. Darkness-energiaa. B. Girafarig. Mumu Cheese. Seedot. Pikipekki. Mudbray. Joltik. Weedle. Electric Reverse. Ja viimeisenä korttina toka paketti on Executor. Ei itse asiassa edes haittaa, mulla ei oo tätä korttia. Laitetaan sinne Duraludonin viereen Rare. Ja selvi paketti. Mitä saatais viimeisestä? Siinä koodi taas. Jos joku käyttää noita koodeja, saa sieltä jotain hyvää, niin heittäkää kommentteihin. Lähdetään kattoo. Viimeinen paketti. Vesienergiaa. Kakuna.
Chichester Bat. Tai jotain sinne päin. Galarian Stunfisk. Drillbury. Clefairy. Wilmeri. Dynamo. Exekute. Ferroseed. Reverse. Viimeinen paketti. Viimeinen kortti. Kiitokset vielä Minipopsen toisille näistä korteista. Nämä oli ihan mahtava lisä tähän pakettiin. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja mitä saadaan? Tuleeko jotain hyvää? Oho! Togekiss V! Mulla ei oo tätäkään. Erittäin mukava. Täältähän napsuu aika hyvät kortit. V, Holo, Normi, Rare. Ai että. Siis... Nyt oli kyllä semmonen video, että ihan mahtavat popit. Vähän Pokemon-kortteja tohon sekaan. Kiitos Minipopsen tois. Ai että, mä heitän tohon loppuun taas vähän kuvia näistä popeista niinku yleensäkin ja... No en tiedä, haluatteko te noista Pokemon-korteista vielä kuvia, voin mä laittaa niistäkin. Hoho, mitähän me ensi videolla tehdään? En vielä yhtään tiedä, varmaan jotain poppihommeleita. Mut käykäähän, mä heitän linkkiä Minipopsen toisin sivuille tuohon kuvaukseen ja niitten IG:seen. Käykää seuraa niitä. Pistäkää tavaraa tilaukseen. Ihan huikea kauppa, ihan huikea tyyppejä siellä. Kiitoksia vielä näistä popeista. Jos haluatte tilaa mitään näitä WandaVision poppeja, niillä pitäisi olla kaikkea varastossa. Tästä Adam Warlockista mulle ei, mä en tiedä onks niillä sitä siellä, mut kaikki WandaVision popit pitäis löytyy vielä, käykää tilaa sieltä. Hoi hoi. Katsotaan ensi videossa. Moi. Niin ja meinas vielä unohtuu sanoa, että jos kaipailette Pokemon-kortteja, niin Minipopsen toiset löytyy niitäkin. Ainakin Vivid Voltagen boostereit pitäis olla vielä varastossa siellä. Mä tiedän, ne on varmaan loppu tällä hetkellä joka paikasta, että jos haluatte ostaa Vivid Voltagea, niin Minipopsen toisilta. Moi.